Hyvää huomenta kaikille. Mä oon Arja Hastrup ja me tuossa on koottu oikeastaan tämä esitys yhdessä Marjaana Pelkosen kanssa. Mutta täällä on iso työryhmä takana käytännössä tässä myös ihan yhtä lailla kuin tuossa toisessa suunnitelmassa, joka on valmistellut tätä perhekeskustoimintamalliprojektisuunnitelmaa. Ja mä ajattelin, että mä koitan mennä aika lyhyesti. Mä mietin, että meillä oli varmaan jo varattu keskustelulle sitten aikaa, eikö olekin, niin kuin kaiken kaikkiaan tämän jälkeen. Oikeastaan mä ajattelin, että mä voisin vähän sanoa, että mitä kaikkea mä ajattelin nostaa tässä kohdassa esiin täältä. Eli mä oikeastaan haluaisin ensin alkuun vähän katsoa sitä, että mihin ongelmiin tällä perhekeskustoimintamallilla halutaan vastata. Että miksi tätä on lähdetty kehittämään tämmöistä kokonaisuutta. Sitten se perhekeskustoimintamalli LAPE-muutosohjelman osana ja niin kuin sitä kehittämiskokonaisuutta hiukan. Sitten ihan siihen oikeastaan siihen itse malliin ja sitten tavallaan siihen, mitä se mallintaminen nyt tänä syksynä pitää sisällään kaiken kaikkiaan. Ja sitten ne toimenpiteet ja sitten niistä mennään vielä sitten tarkemmin niihin ydintehtäviin. Eli tavallaan oikeastaan siihen, mitä tämän päivän tämän työpajaprosessin aikana perhekeskustoimintamallin näkökulmasta edistetään tässä työpajaprosessissa nytten. No, se oikeastaan lähtee toi, mihin ydinongelmiin me on haluttu vastata tällä, niin täällä on juuret tuolla kasteohjelmakaudella. Silloin oikeastaan lähti, tai jo ennen sitäkin, perhekeskustoiminta etenemään. Ja silloin siinä kohdassa pohdittiin aika pitkään ja tehtiin isoilla työryhmillä työtä yhdessä sen eteen, että me saataisiin jollain tavalla miellettyä se, että no, miksi me tehdään tätä työtä kaiken kaikkiaan. Ja se ydinkysymys on palvelujen, toiminnan ja asiakkaiden tarpeiden kohtaamattomuus. Eli se oli se ydinongelma siinä kaikessa. Ja siellä takanahan on käytännössä, siellä on siihen asiakastyöhön ja asiakkaisiin liittyviä asioita, eli se, että kuinka tavallaan erilaiset perheet tavallaan saa apua. Sitten siellä on siihen organisaatioon liittyviä asioita takana, eli niiden palveluiden pirstaleisuus oli näkyvissä silloin jo siinä kohdassa selkeästi. Ja sitten siihen palvelukulttuurin ongelmiin, eli siihen, kuinka me teemme sitä työtä asiakkaiden kanssa ja kuinka me teemme yhdessä työtä. Ja ne seuraukset tavallaan, jotka näkyy tuolla yläkulmassa, on se, että tavallaan se, että meidän pitäisi pystyä vastaamaan perheen lasten pahoinvointiin, eriarvoisuuteen ja syrjäytymiseen. Samoin kuin siihen, että ne ongelmat monimutkaistuu ja korjaavien palvelujen kustannukset on koko ajan nousussa. Ja oikeastaan se näyttäytyy nytten sitten lapsi- ja perhepalvelujen muutosohjelmassa tämänkaltaisena kohtuullisen tuttuna diana jo tällä hetkellä. Eli ne on nostettu tavallaan tällaisella sanoituksella tänne. Ja se ajatushan on enemmänkin, että me mennään kohti lasten, nuorten ja lapsiperheiden palveluiden kokonaisuutta. Eli vaikka tässä näkyy, niin kehittämiskokonaisuudet näkyy tämmöisenä ehkä kahtena osiona, eli siellä on se toimintakulttuurin muutos, mutta siellä on myös niiden palvelujen kehittäminen. Niin tavallaan se ajatus on siellä kuitenkin, että se muutos tehdään yhdessä, ja nämä kaikki on tarpeen silloin, kun sitä muutosta tehdään. Eli kun kehitetään perhekeskustoimintamallia, niin silloin pitää tehdä aivan selkeitä toimintakulttuurin muutoksessa niin kuin osioita, eli toiminnan pitää muuttua. Ja samoin sitten tavallaan, miten me luodaan siinä kohdassa se yhteys sinne varhaiskasvatukseen, kouluun, ja sitten miten on erityis- ja vaativamman tason palvelut, niin kuin tavallaan, että kuinka me tehdään yhteen. Eli kuinka tapahtuu se horisontaalinen integraatio ja kuinka tapahtuu vertikaalinen integraatio näiden palveluiden välillä. Sitten ihan tuohon perhekeskustoimintamalliin. Siinä voi olla ehkä se hieman häkellyttää sitä, että siellä on aika monta suunnitelmaa. Eli tässä on 25 erilaista suunnitelmaa kirjoitettu nyt tämän LAPE-muutosohjelman aikana.
Ja sitten kun ajatellaan perhekeskustoimintamallia, niin siellähän on yksi tavallaan, voisi sanoa ehkä pääsuunnitelma, joka on sitten tämä perhekeskustoimintamallin kehittäminen ja pilotointi mukaan lukien yhteistyö koulun ja varhaiskasvatuksen kanssa. Mutta siihen liittyvät hyvin kiinteästi nämä muut suunnitelmat. Eli vanhemmuuden ja parisuhteen tuen vahvistaminen. Siellä on erillinen suunnitelma, mutta ne on tavallaan nostettu esiin myös tässä pääsuunnitelmassa. Sitten on erotilanteen palvelulle vahvistetaan sovinnollisuutta ja lapsen edun toteutumista. Ja sitten on vielä tämä näyttöön perustuvien varhaisen tuen ja hoidon sekä vanhemmuustaitojen ohjaamisen työkalupakkien käyttöönotto, semmoinen erillinen suunnitelma. Ja sen lisäksi vielä neljäntenä on tuo turvapaikanhakija, maahanmuuttaja, lasten sekä heidän perheensä matalan kynnyksen palvelut. Eli nämä liittyy kiinteästi tähän pääsuunnitelmaan. Ja ne on osittain, kun te luette sitä isoa suunnitelmaa, joka näillä näkymillä ne on verkossa tällä viikolla, niin sieltä sitten tavallaan löytyy liittymäpinnat ihan selkeästi siihen näihin toisiin suunnitelmiin. Ja sitten tuosta perhekeskustoimintamallista ehkä hieman tarkemmin tässä kohdassa. Eli siihen, että mitä siellä on niin kuin ajateltu siitä kokonaisuudesta. Sitten on ajateltu, että se on lähipalvelujen kokonaisuus. Eli se sisältää sekä hyvinvointia edistävät että varhaisen tuen että hoidon palvelut. Eli sen semmoisten palveluiden kokonaisuuden. Ja se, että se palvelee kaikkia perheitä ja lapsia, se ei rajaa pois monimuotoisia perheitä, eikä vammaisten lasten, eikä maahanmuuttajaperheitä. Eli me ei voida tehdä sellaista rajausta, että se palvelee vain joitakin perheitä. Ja se on tapa verkostoida nykyisin hajanaiset palvelut. Ja sitten toisaalta myös sovittaa yhteen ne palvelut. Se ei riitä, että me verkostoidaan ne palvelut, vaan meidän pitää myös sovittaa yhteen ne, ja myös niiden toiminta pitää sovittaa yhteen. Ja sitten se tarjoaa toisaalta tämä kaksivuotiskausi oikeastaan, mikä meillä on edessä, niin se tarjoaa meille myös mahdollisuuden valmistautua sitten sote-uudistukseen. Eli tehdä sellaista rakennetta jo valmiiksi, niin sitten tulevaa muutosta silmällä pitäen. Ja eli et sillä lailla, että siellä on tavallaan ne maakuntiin ne sote-palvelut ja sitten kuntien järjestämät palvelut, järjestöjen seurakuntien toiminta ja se, että ne yhteensovitetaan keskenään. Sitten tämä kuvio on varmaan myös tuttu sillä lailla, että se on tiivistelmään jo nostettu. Ja tässä oikeastaan niin kun halutaan selkeästi niin kun näkyviin vielä se, että se on että sillä on neljä jalkaa ja sitten lisukkeita tavallaan tällä toiminnalla. Eli siellä on ne lapsiperheiden sosiaalipalvelut, se on se yksi iso kokonaisuus. Sitten siellä on lapsiperheiden terveyspalvelut siellä sisällä. Siellä on järjestöjen ja seurakuntien toiminta ja palvelut. Eli siellä on niitä palveluita järjestöillä, mutta siellä on myös sitä vapaaehtoistoimintaa hyvin paljon, että miten se liittyy niin kuin kiinteästi tähän. Ja sitten myös ne kuntien varhaiskasvatus ja kunnan muu terveyttä ja hyvinvointia edistävä toiminta. Eli se on sen liittäminen kiinteästi tähän. Ja sitten tavallaan toi lapsi ja perhe ja se, että tavallaan että he saavat myös vertaistukea, niin täällä on esimerkiksi järjestöt on tehnyt hyvin vahvasti sitä perhekeskustoimintaa ja erityisesti kohtaamispaikan näkökulmasta sitä. Eli niitä erilaisia kahviloita ja mitä muita on ollut, niin että miten ne liitetään osaksi tätä toimintaa. No, mitä tämä mallintaminen oikeastaan pitää sitten sisällään? Eli tämän syksyn työ, mitä me tehdään, eli se, että miten me tarkennetaan sitä projektisuunnitelmaa ja niitä tiivistelmiä tästä eteenpäin. Siellä on neljä toimenpidettä, ja se ensimmäinen toimenpide on, että me mallinnetaan perhekeskustoimintamalli, ja se sisältää sen palvelujen kokonaisuuden. Se on se yksi. Eli tavallaan toi, mikä oli tuossa edellisessä kuviossa, niin ne kaikki eri palvelut tavallaan, niin
siellähän tavallaan on sitä, että sitä pitää niin kuin pohtia ja miettiä, ja mun mielestä se 20.9., mikä meillä oli se ensimmäinen työpajatapaaminen, niin silloin mietittiin, että mitä ne on ne kaikki palvelut, mitä tänne tulee sisään. Ja sitten tavallaan siellä on pohdittava tietysti ne ydintehtävät. Mitkä on ne ydintehtävät ja se sisältö siellä perhekeskustoiminnassa. Ja sitten nämä maahanmuuttajataustaiden ja muiden monikulttuuristen lasten ja nuorten palvelujen ja se perheiden erityistarpeiden huomioiminen niissä palveluissa ja kohtaamispaikan toiminnassa. Eli se, että miten tavallaan tämä asia niin kuin tavallaan niin kuin ajatuksia ja niin kuin oikeastaan niin kuin jo valmiiksi tehtyjä tavallaan tämmöisiä mallinnuksia, jos löytyy, niin siihen, että miten nämä niin kuin liittyy tähän kiinni. Ja sitten yksi erittäin tärkeä asia se, että perhekeskustoiminnassa on se, että miten me tavallaan sovitaan toimintaperiaatteista. Eli kuka tekee, mitä tekee, miten tekee ja miten me toimitaan yhteen. Ja sitten se, että miten me saadaan järjestettyä vielä se helppo pääsy niihin palveluihin. Eli se, että miten me saadaan tunnistettua oikea-aikaisesti se lasten, nuorten ja perheiden palveluiden ja avun ja tuen tarve. On se, että tavallaan, ja se, että miten se järjestetään. Tässähän tulee tavallaan se, että miten me järjestetään silloin tämmöisessä monialaisessa niin kuin toiminnassa se, että miten, kuka tekee ja kuka auttaa vai onko minä se, että, ja kuinka kuka ottaa kopin. Eli tässä on monia tämmöisiä asioita. Ja sitten, ei oikeastaan mun mielestä pienimpänä, vaan aika isona asiana se, että miten me pystytään luomaan ne toimintaedellytykset tälle toiminnalle. Silloin tullaan käytännössä siihen organisointiin, siihen kuka johtaa ja kuinka johdetaan, ja sitten miten nämä yhteensovitetaan kaiken kaikkiaan tämä toiminta. Eli se oli sitten toimenpide yksi, eli siinä projektisuunnitelmassa. Sitten toimenpiteet 2, 3 ja 4 on ehkä kirjoitettu vähän lyhyemmin tässä kohdassa. Eli se toimenpide 2 on kehitetään perhekeskustoiminnan ja erityispalvelujen integratiivisia toimintamalleja. Eli kaiken kaikkiaan sitä vertikaalista integraatiota, että kuinka sitä viedään eteenpäin. Siinä on tietysti näitä toimintamalleja, mutta muutenkin kuinka tavallaan tehdään yhdessä on se iso kysymys. Eli tavallaan peruspalveluissa on hyvin paljon osaamista ja he tuntevat ne asiakkaat, perheet todella hyvin. Ja se, että he ovat kuitenkin, ne perheet on koko ajan sitten yleensä peruspalveluiden asiakkaita siitä huolimatta, vaikka he saavat sitten erityispalveluiden tukea ja apua. Ja sitten tuo toimenpide 3, että on suunniteltava ja otettava käyttöön rakenteet paikallista, maakunnallista ja kansallista ohjausta, seurantaa, arviointia ja kehittämistyötä varten. Eli me ollaan myös mietitty, että mikä se on se tavallaan se tukirakenne ja koordinaatiorakenne tässä kohdassa myös valtakunnallisesti. Sitten tuo toimenpide 4 on tunnistetaan perhekeskustoimijoiden keskeiset osaamistarpeet ja käynnistetään koulutukset osana LAPE muutosohjelmaa. Eli täällä on ajateltu tämän muutosohjelman aikana vietävän eteenpäin myös sitä osaamisen vahvistamista. Mutta siellä on myös paljon sellaisia asioita, jotka nousee varmaan esiin tämän, niin kuin tavallaan tämän LAPE-muutosohjelman aikana, silloin kun hankkeet niin valmistelevat nyt ensin omat hankesuunnitelmansa ja sitten ne käynnistyy ja tavallaan tätä mallintamista viedään siihen konkretiaan, että miten tämmöinen perhekeskustoimintamalli toimii, niin sillä ajalla ihan varmasti nousee sitten sitä, niin kuin, taikka realisoituu oikeastaan, mitä kaikkea osaamista tarvitaan, että asiakastyötä tehdään toisin ja miten me toimitaan yhteen ja miten me johdetaan ja organisoidaan, niin sieltä usein varmaan lisää niitä osaamis- ja kehittämistarpeita sitä kautta. Sitten oikeastaan toi, mä tajusin, että tämä näkyy aika pienellä, tänne on pantu niin paljon tekstiä, mutta tämä enemmänkin haluaa tavallaan kertoa tämä kuva nyt sitä, että me tehtiin 20.9. me koitettiin mennä eteenpäin askeltaa tuon palvelujen kokonaisuuden kanssa, että mitä palveluita täällä on. Ja yksi kysymys, mikä sieltä nousi vahvasti, että mikä on lähipalvelu ja miten lähipalvelu, miten se on, onko se ihan, pitääkö se olla kuinka lähellä,
koska täällähän on, kun ajatellaan Pohjois-Suomea ja Etelä-Suomea, niin täällä kilometrimäärät lähtee olemaan hieman erilaisia näissä kohdissa. Eli tavallaan me koitettiin määritellä sitä palvelujen kokonaisuutta ja niistä enemmänkin niistä tavallaan siitä ekasta työpajasta varmaan tuossa Marjatta Kekkonen tulee niin kuin tämän perhekeskustoiminnan osalta puhumaan sitten kohta. Ja tänään perhekeskustoimintamallin kokonaisuuden kannalta on semmoinen nämä ydintehtävien ja sisällön määrittely on se kysymys tänään, että mihin me mennään eteenpäin. Mutta niin kuin te huomaatte, niin tässä on monta kohtaa, mihin meidän pitää vielä askeltaa tämän syksyn aikana, että me saadaan tavallaan niin kuin ehkä enemmän konkretisoitua tätä projektisuunnitelmaa, mitä on tehty jo onneksi erittäin laajassa yhteistyössä. Tämä on oikeastaan yhteenveto noista neljästä toimenpiteestä, mutta tavallaan se, Tällä oikeastaan enemmän haluaisin sanoa sen, että siellä on maakunnallisia tehtäviä, mutta siellä on myös sitten kansallisia tehtäviä, joita viedään eteenpäin. Ja toi esimerkiksi tuo työkalupakki on yksi sellainen asia, jota viedään sitten ihan selkeästi niin kuin ensin tässä alkuvaiheessa kansallisena toimintana, ja sitten se liittyy kyllä osaksi vielä niitä maakunnallisia hankkeita sitten. Sitten vielä perhekeskuksen ydintehtäviin. Ja siellä on tuossa ensimmäisessä diassa näkyy ne tavoitetason asiat ja mitä me tavoitellaan oikeastaan sillä, että se ajatushan on, että ne ydintehtävät sisältö tukee vahvasti lapsen ja perheen terveyden ja hyvinvointia ja sen edistämistä ja erityisesti tässä on haluttu nostaa tämä mielenterveyden edistäminen ylös. Ja meidän tarvii kehittää palveluja kaiken kaikkiaan. Ja sitten, että se toiminta tukee vanhemmuutta ja vanhempien parisuhdetta, vastaa vanhempien palvelutarpeisiin ja tukee sovinnollista eroa myös. Ja se, että sieltä tulee sitä toimintaa aikuisille, mutta myös lapsille, vertaistukea ja ne tarvittavat tuen ja hoidon palvelut. Ja ajatuksena on, että me tuetaan vanhemmuutta riittävän varhain, matalalla kynnyksellä ja myös niin, että perheet on osa tätä ja että tavallaan että se osallisuus oikeasti konkretisoituu ja niin, että lapsen oikeudet vahvistuu tätä kautta. Sitten siellä on runsaasti maakunnallisia tehtäviä, mutta että nämä liittyy oikeastaan se, että tässä tulee aika kompakti kokonaisuus, vaikka nämä on eritelty tällä, että näitä on niitä 10 vai 11, kun näitä oli kaiken kaikkiaan nyt tässä, että niitä oli aikamoinen määrä. Eli 11 kappaletta, eli ne on vaan niin kuin tavallaan ehkä asian selkeyttämiseksi niin pilkottu tällä tavalla tässä. Eli meidän pitää tavallaan, se ajatus on, että siellä kuvataan lakisääteisten tehtävien perusteella määrittyvä sisältö. Eli siellähän on hyvin paljon lakisääteisiä palveluja siellä niin kuin perhekeskustoimintamallissa sisällä. Sitten alueellisesti ja maakunnallisesti on välttämätöntä tunnistaa ne erityiset kehittämiskohteet myös. Että mitä pitää vahvistaa sillä, että tavallaan kun te tunnette oman väestönne ja niiden väestön tarpeet. Ja sitten, että meidän pitää tavallaan tämmöinen toimintamalli ei toimi, ellei meillä ole jonkinlaista yhteistä käsitystä siitä kaiken kaikkiaan lapsesta ja lapsen kehityksestä ja hyvinvoinnista. Eli sitä keskustelua tarvitaan hyvin paljon siellä paikallisesti. Ja sitten toimintojen tai oikeastaan toimijoiden roolit on välttämätöntä niin kuin selkeyttää ja tavallaan se, että ja se pitää tehdä yhdessä, se tavallaan se selkeyttäminen. Se, että me tiedetään, mitä toinen tekee, ja sitten se, että tavallaan että sovitaan se, että missä tilanteissa me tehdään yhteen, ja enemmänkin, mitä tavallaan itse kukin voi tuoda tähän yhteiseen juttuun. Että ne on sellaisia. Ja sitten se on välttämätöntä kuvata se vanhemmuuden tukeminen, mitä se on meidän perhekeskustoimintamallissa, samoin kuin se, että mitä on parisuhteen tukeminen tässä meidän perhekeskustoiminnassa. Ja sitten tämä oikeastaan aika iso kokonaisuus on myös se, että tavallaan, että miten se mallintuu siellä paikallisesti sitten tavallaan se lapsen ja perheen varhaisen tuen ja hoidon palvelut sekä niille tarvittava tuki. Eli se varhainen tuki
jos on sitten ihan selkeästi se, että nämä kotipalveluperhetyöasiat, mutta myös sitten nämä kasvatukselliset kysymykset. Ja erittäin tärkeänä asiana se lapsen ja vanhemman välisen vuorovaikutuksen tuki. Ja tässä on monia muita kysymyksiä myös tässä kohdassa. Sitten se varhaisen hoidon näkökulma ja myös ne konsultaatio niin kuin käytännöt siinä kohdassa. Ja sitten se, että miten kasvatus- ja perheneuvolatoiminnasta saadaan se tuki ja hoito. Ja sitten erityispalveluista saatava tuki. Ja sitten se, että nämä maakunnalliset hankkeet osallistuu tähän näyttöön perustuvan työkalupakin tavallaan siihen suunnitelman pilotointiin. Se on ajatuksena. Ja sitten se eroauttamisen kohta, eli tavallaan, että se, miten se on paikallisesti, että tavallaan että se on välttämätöntä kuvata siellä ja lähteä tietysti myös tekemään myös sitä työtä. Ja sitten tuo vanhempien palvelutarpeisiin vastaaminen on se kokonaisuus myös. Eli se, että miten siinä tilanteessa, kun nähdään esimerkiksi vastaanotolla, että vanhemmat tarvitsevat apua, tukea, hoitoa, miten se tässä meidän perhekeskustoiminnassa on sitten organisoitu, kuin me vastaamme niihin vanhempien palvelutarpeisiin. Ja toisaalta myös silloin, kun vanhemmilla on ongelmia, niin tavallaan, eli miten lapset näkyvät aikuisten palvelussa ja taas toisaalta aikuiset näkyvät näissä lasten palveluissa. Ja sitten se vertaistuen mallinnusasia ja se kohtaamispaikka, kuin se on verkotettu osaksi tätä toimintaa. Ja sitten siellä on nämä kansallisia tehtäviä, on tässä on vielä muutama kappale, eli kaksi kappaletta, että arvioidaan tarpeiden ja perhekeskustoiminnan kehittämisen näkökulmista palvelujen saatavuus, laatu ja uudistamistarve. Ja sitten käynnistetään ainakin seuraavien palvelujen uudistaminen. Tässä on, eli meidän tarvitsee tiettyjä palveluasioita niin kuin, tai palveluita viedä myös niin kuin sisällöllisesti eteenpäin. Nämä on muutamia asioita tässä nostettu esiin tällä hetkellä. Näin, ja nyt jäi aika nuukasti aikaa tälle keskustelulle, mutta kiitoksia. No niin, kiitos. Se, mitä mä nyt tuossa kuulin, on se, että kun välillä on tullut sellainen olo, että voi hyvänen aika, että eikö mikään kelpaa ja kaikkeko tässä pitää pestää uusiksi, niin ihan älyttömästihän on ihan älyttömän hyvää työtä. Että se, että joku on keksinyt jossain jonkun hienon idean, niin se vaan pitää saada kaikille tiedoksi. Mä luulen, että lapemuutoksessa on kyllä oikeasti tosi paljon siitä kyse. Eilen lueskelin sellaista raporttia nuorten palveluista ja aika monta kertaa ajattelin, että luojan kiitos, että tämä sote nyt tulee, koska Suomessa on varmaan 500 tai 5000 erilaista hanketta ja hyvää systeemiä eri paikoissa. Ja nuoret varmaan kadehti, että ja tuonne pitäisi muuttaa, koska siellä on parempi systeemi. On jotkut lapsiperheiden kuullut niin kuin valitsevankin kuntarajat tai niin kuin mihin kuntaan muuttaa sen mukaan, että missä on paremmat systeemit. Se me voidaan nyt oikeasti muuttaa. Arja ei mainostanut, he on nyt julkaissut tämmöisen perhekeskus lasten ja perheiden palveluiden tarjoajana tällaisen yhden mallin kirjauksen. Tämä varmaan löytyy meidän verkoseksi, niin katsokaa sieltä. Tässä on joitakin kappaleita, mitä me jaan. Okei, aivan. Nyt oikein kun silleen niin kuin sunnuntai-ilme päällä, niin voi saada päiviltä tällaisen, mutta että nekin, jotka ei nyt jaksa maanantaina mun hymyillä tähän aikaan, mä ymmärrän, niin voi katsoa sen sitten verkosta. Mutta että kun lueskelin, niin se mikä oli lohdullista oli se, että tuossahan on tapahtunut asiat 10-15 vuoden ajalla, eikö se niin Arja ollut? Tämä oli pitkä prosessi, että eihän meidän tarvitse nyt sekunnissa mitään valmiiksi saadakaan. Katoitteko tämän päivän tavoitteita, kun tulitte tänne? Hyvä. Voisin kysyä, koska olen myös opettaja, että kuinka moni luki tavoitteet? Käsi ylös. No, mä arvasin, näin usein käy. Viikonlopuksi ei voi ihmiselle laittaa liikaa hommaa, tämä maanantai on huono, me tiedetään. Mutta tällainen tavoitteena on mallintaa niin kutsuttu matalan kynnyksen palvelut, perhekeskustoimintamalli sekä varhaiskasvatuksen koulun oppilaitosten rooli lasten ja nuorten hyvinvoinnin tukena osana palvelujen kokonaisuutta. Ja kyllä tosi hyviä eväitä me saatiin. Ja itse asiassa sitten kun Päivi on tuolla ollut tehnyt tämän joulupukkikierroksensa, mihin sä hävisit koko Päivi?
siinähän sä oot, niin pikkunen ei näy. No laitatko ne iltatyöpajat valmiiksi näkymään tähän? Työpajaohjeistus tulee myöhemmin, mutta ajattelin, että voitte vähän nyt makustella, mikä tuntuisi kivalta, kun näette tuossa. Mutta en ajatellut itse puhua tätä 10 minuuttia, mikä tähän jäi. Kysymyksiä. Marke nakitti Jussille omansa. Marke lähti pitämään toista luentoa, mutta Jussi osaa vastata. Et toivottavasti Jussi sulle käytää, jos ei sua varoitettu. Niin kysykää ihmeessä, koska voi kysyä siis THL:n Lape-jengiltä tai sitten kaikilta muilta asiantuntijoilta. Tuolla on käsi ja tuolla on käsi. Joo, Juha Luomala. Semmoinen kysymys tässä. No, kaikki niin tavattoman hyviä tavoitteita ja sisältöjä näissä kaikissa kohdissa, mutta tälleen hankevalmistajan tehtävänä yhdessä maakunnassa saaneena alkaa niin kuin tässä vaiheessa pikkuhiljaa ahistamaan, niin varmaan asiaan kuuluukin, mutta jotenkin ehkä semmoista keskustelua voisi myös jossakin kohdassa viritellä, että miten näitä sitten niin kuin operationalisoi tai laittaa käytäntöön siellä alueella. Että minusta ainakin tuosta, erityisesti tuosta koulu- ja varhaiskasvatusosiosta, meillä ainakin meidän maakunnassa, me tuun Päijät-Hämeestä, niin oli hyvin selkeä yhteisymmärrys. Kyllä, on tosi hyviä tavoitteita, me tehdään näitä kaikkia. Niin, tämä jotenkin niin kuin hankevalmistelijana on semmoinen, että no mikä se on se meidän niin kuin tekeminen siinä. Kirjoitetaanko me sinne, että kyllä me tehdään näitä kaikkia. Et ehkä tässä perhekeskussa on niin nyt selvempi, että miten sinne mallinnetaan niitä maakunnallisia rooleja, että mitenkä meillä maakunnassa nyt sitten tähän vastataan ja mitkä sisällöt siihen löytyy. Mutta että tämmöinen ehkä pohdinta tai kysymys tähän kohtaan. Hyvä kysymys. Ehkä se on niin, että jos jotain uutta ja isoa tekee, niin ehkä vähän pitääkin ahistaa. Että jos se menisi vaan rennon letkeesti, niin olisiko siis jotain uutta. Mutta kuka haluaa vastata? Arja vai Mariana vai... Et mistä te lähtisitte liikkeelle? Olisiko se vai? Mä ajattelin, että tämä oli varmaan, mä mietin, että kohdistuiko se nyt enemmän siihen kumpaan, vai molempiin suunnitelmiin enemmänkin varmaan. Eli te, toista arja kysymys. Joo, te haluatte enemmänkin tavallaan sitä, että miten se niin kun hanketta kirjoittaa, nyt hankehakemusta, niin se tavallaan muotoutuu nyt nämä niin kun tavoitteet ja erityisesti tämän varhaiskasvatus, koulu- ja oppilaitos, lapsen ja nuoren hyvinvoinnin tukena osalta tavallaan sinne. Niin kun, toisaalta ne niin kun, Juha nostaa tässä esiin, että nehän on sellaisia asioita, joita tavallaan nyt jo tapahtuukin. Mutta mikä se on, miten pitäisi niin kun se kirjoittaa niin, että sen eteen jotain tehtäisiin lisää, eikö näin? Niin. Joo. Eli tavallaan miten hankkeella tuetaan tätä. Mä mietin, että nyt mä tiedän, että Jussi on ollut suunnittelemassa tai tekemässä tätä suunnitelmaa ja Mariana, että mä ajattelin, että molemmilta varmaan nytte. Kiitos. Marke nakitti ensin mulle ja mä sitten nakitan tietysti tähän. Kuitenkin STM vastaa tästä hausta yhteistyössä tietenkin, mutta kyllä mä rinnastan tämän aika lailla niin kuin ison ESR-hankkeen siis. Ihan eri asia, mutta tarkoitan, että ne teistä, jotka on ollut mukana joissain laajoissa ESR-hankkeissa, niin tietää, että se verkostoituminen on se ykkösjuttu ja tavallaan sen koordinaattorin tai isännän tai emännän löytäminen, joka kokoaa yhteen ne toimijat, eikö niin, siellä maakuntatasolla. Koska jonkunhan pitää olla se ensisijainen hakija, eikö niin. Näin mä sen ajattelen ihan teknisesti, että pitää olla allekirjoittaja, jonka taustayhteisön tilille sitten tulee se raha. Ja se, että miten nyt maakunnittain, kun nythän tämä kai menee niin, että yksi hanke per maakunta, eikö? Niin miten nyt löytyy sieltä se vetäjä, koordinaattori, joka kokoaa asiantuntemuksen. Sen jälkeen minusta päästäisiin vasta sitten ja voi miettiä, että miten se kirjoitetaan konkreettisesti ja mitä tehdään. Joo, mä jotenkin ajattelen se niin kuin sä sanoit, että tehdään jo kauhean. Siellä on asiat on menossa jo. Niin nyt se yksi isäntä tai emäntä tai muuten vaan päällikkö kutsuu porukat kasaan, se kuvataan ja sitten huomataan, kun kuvataan, että hetkinen, täältähän puuttuu tämä kokonaan.
tai että toi onkin semmoisena palvelumuotona, että se ei tavoitakaan kuntalaisia. Ja sitten siinä keskustelussa ne löytyy ne paikat, mitä pitäisi vähän kehittää. Mihin sitä valtion rahaa nyt sitten saa? Mutta Marianna, jatka. Joo, ihan näihin täydennyksenä. Juha varmaan on se koordinaattori, jota ahistaa nyt justi tässä. Mutta nythän sä et ole vielä päässyt lukemaan tai teistä kukaan tätä varsinaista toimeenpanosuunnitelmaa, joka nyt tulee sinne verkkoon. Niin kyllähän sielläkin on vastaavia kohtia, että mallinnetaan. Ja sittenhän siinä pitää katsoa vähän, että miten meillä maakunnassa ja kunnissa ja kouluissa, oppilaitoksissa tämä asia on. Että kyllä minusta siellä jää paljon semmoista, mikä vielä toivottavasti on tietysti menossa, mutta mikä ei ole ainakaan niin kuin valmista, mitä on tarpeen tehdä. Plus, että täällä on mun mielestä kyllä niin kuin ylimeneviä asioita. Että esimerkiksi se opiskeluhuoltopalvelujen kokonaisuuden kokoaminen, niin se menee niin kuin jo vielä pidemmälle. Et ehkä se sitten, kun sitä lukee ja keskustelee eri tahojen kanssa, että mitä tämä meille merkitsee, että millä tavalla me saataisiin sitten yhtenäisemmäksi nämä palvelut ja menemään. Mä uskoisin, että sieltä löytyy kohtia, joita painottaa enemmän. Ja jos joku on jo ihan valmista, niin silloinhan semmoinen laitetaan, että tässä maakunnassa ei tätä kohtaa tarvitse kopasta. Sitten varmaan tuossa jossain keskellä siellä. Joo, ole hyvä. Hyvää päivää. Hanna Viitala, perhepalvelujen johtaja Helsingistä. Mä kysyisin sitä, tai en nähnyt itse asiassa tässä, että missä, kun puhutaan vanhemmuuden tukemisesta, niin missä on näyttöön perustuva vanhemmuuden tukeminen, kansallinen, valtakunnallinen. Eli monissa maissahan on näitä vanhemmuuden tukemisen ohjelmia siten, että ne on valtakunnallisia, esimerkiksi Alankomaissa, ja mikään kunta ei tähän mennessä, mikään kaupunki ei ole pystynyt semmoista hankkimaan, eikä varmasti yksikään maakunta, niin tästä kyllä haluaisin Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja ministeriön vastauksen. Kiitos. Joo, me vastaamme kyllä jo, mutta mä annan melkein tässä kohdassa varmaan Santalahden Päiville, joka on kirjoittanut sitä tavallaan tämmöistä projektisuunnitelman osaa tässä, eli näistä näyttöön perustuvista. Joo. No, tämä on, eli mä oon Päivi Santalahti THL:stä lastenpsykiatria, ja olen tehnyt tutkimusta ja käytännön työtä, ja itse törmännyt tähän samaan asiaan, että meillä on hyviä näyttöön perustuvia vanhemmuuden tuen menetelmiä, ja niitä Suomessa niiden menetelmien niin kuin levittämisestä ja oikeasta käytöstä ei vastaa kukaan. Ja tämä on niin kuin oleellinen puute. Tämä on ehkä vähän simplistinen esimerkki, mutta se on ihan sama kuin maailmassa olisi keksitty penisilliini, mutta sitä saataisiin toisissa kunnissa ja toisissa kunnissa ei. Että tämä on niin kuin selkeä puute, ja sen takia tähän, hienoa, että tähän nyt on otettu tähän LAPE-hankkeeseen niin tämmöinen näyttöön perustuva työkalupakki, jossa ajatuksena olisi lähteä tätä asiaa Suomessa korjaamaan, mutta siinä ei pystytä niin kuin kaikkia mahdollisia menetelmiä eikä koko maahan kerrallaan, koska rahaa tuskin saadaan niin paljon, koska ne on niin kuin muutama miljoona per menetelmä, jos niitä koko maahan ruvettaisiin levittämään. Esimerkiksi Norjassa ja Tanskassa on tämmöisiä muutama miljoona investointeja tehty, jotta yhtä näyttöön perustuvaa menetelmää vietäisiin hyvälaatuisesti ja tasa-arvoisesti ympäri maata. Mutta tässä on nyt tämmöinen siemen, tämä työkalupakki, jossa on ideana just tämä, jonka nostit esille. Ja kiitos erittäin paljon, kun nostit sen esille. Joo, eli me pyrimme vastaamaan myös tähän kohtaan nyt tällä kokonaisuudella. Ja yksi hankesuunnitelmahan on vanhemmuuden ja parisuhteen tuki. Joo, voinko mä pikkusen lisätä vielä joo, tähän, niin tavallaan, eli tavallaan myös se vanhemmuuden tuen näkökulma, niin siinä tulee niin kun maakuntien näille hanketoimijoille niin käytännössä siis koulutuksia, eli osaamista on ajatuksena täydentää sekä tuon työkalupakin näkökulmasta että sitten myös muuten. Haluatko? Saako käyttää puheenvuoron tässä? Joo. Niin kyllähän se voimavarojen vahvistamisesta ja pystyvyyden pärjäämisen tukemisesta lähtee, ja tätähän me jo lainsäädännössä ja meidän valtakunnallisissa ohjeistuksissa peräänkuulutetaan. Saati sitten stressin vähentäminen. Nythän näissä kaikissa suunnitelmissa on kauhean vahvana parisuhteen ja vanhemmuuden tuki, joka on ehkä aika uusi asia, että
Suvi Laru tuolla nyökkäilee, että järjestöt on tehnyt valtavan hienoa työtä, monet järjestöt, ja se on totta, ja nyt se hieno työ pitää jalkauttaa, ja siihen on olemassa isot näytöt, mutta jottei me syödä hirveästi aikaa, niin sanotko sä, ja sitten mä oon luvannut vielä yhden kysymyksen tonne. Joo, tässä oli, että nostit niin kuin Helsingin perhepalvelujohtaja, niin nostit esille nimenomaan nämä menetelmät, että totta toi, mitä Tuovi sanoi, että vanhemmuuden tukehan on se, että me tiedetään esimerkiksi, jos perheillä on taloudellisia ongelmia, niin kasvatuskäytännöt muuttuu huonommaksi, jos vanhemmalla on stressiä. Että on niin kuin kaksi asiaa, että pitää yleisesti tukea niitä vanhempia, heidän elinolosuhteitaan, ja sitten on näitä spesifiä menetelmiä. Että on kaksi eri asiaa, ja tässä nyt tuli vastaus molempiin. STM:n LAPE-tavoitteista yksi on lapsen etu ja vanhemmuuden tuki ovat ensisijaisia, ja me tiedetään, että vanhemmuus ei toimi, jos parisuhteessa on ongelmaa, koska niitä ei voi irrottaa toisistaan, että sillä tavalla asiaan on kyllä napakasti puututtu, mutta sitten vielä yksi kysymys. Joo, eli perusopetusjohtaja Mari Routti Lappeenrannan kaupungista kaksi kysymystä, ja toinen liittyy just näihin näyttöön perustuviin menetelmiin. Koskeeko tämä rajaus myös sitä koulun toimintakulttuurin kehittämistä, että meidän pitäisi käyttää nimenomaan niitä menetelmiä, jotka on lueteltu täällä valmistelumateriaalissa? Me itse ollaan panostettu, voin sanoa, 1 000 000 euroa niin koulujen ratkaisukeskeiseen toimintakulttuuriin, ja ollaan mielestämme saatu sillä niin kuin todella hyviä tuloksia ja vaikuttavuutta, mutta se ei taida olla siellä teidän valikossa. Ja vaikka meillä niin paljon on koulutettu, niin meillä edelleen olisi tarvetta kouluttaa henkilöstöä. Ja toinen kysymys itse asiassa vähän linkittyy tähän, eli missä vaiheessa sitten tulisi tieto siitä, että mitä koulutusprosesseja tässä hankkeessa niin kuin kansallisella tasolla toteutetaan ja tuetaan, ja mitkä jää sitten sinne paikallisiksi koulutusprosesseiksi. Eli nyt kun me just tehdään niitä paikallisia hakemuksia ja toimintasuunnitelmia, niin se auttaisi, että me tiedettäisiin, että mitä ehkä tulee sieltä niin kuin ylätasolta jo vaikka maksuttomina koulutuksina, ja mihin meidän sitten olisi tarpeen hakea sitä omaa rahoitusta. Kumpi vastaa, THL vai STM? OKM. Voin Marille vastata siihen ensimmäiseen, että ei. Mä yritin sanoakin tuossa aamulla omassa puheenvuorossani, että näyttöön perustuvat menetelmät, siis että se ei ole välttämättömyys. Mutta nyt mä tuossa muistellaan, että sitä lausetta ei ole enää ollenkaan tuossa lopullisessa. Mutta aamulla siis viittasin Kivakouluun ja yhteispeliin ja opintokamuun, joka on ehkä tuntemattomampi vielä toiselle asteelle. Niin totta kai ainakin huomaan, että opetusministeriö on kyllä suosinut niitä rahoittamalla kyseisiä hankkeita. Että sillä tavalla, kyllä meillä on ollut politiikka se, että haetaan aina näyttöön perustuvia, mutta tässä LAPEssa se on kyllä nyt väljemmin muoteltu, ellei poistettu jo kokonaan. Niin, siis kyllä ilman muuta siis mahdollisimman näyttöön perustuvia, joilla tiedetään, että on vaikutusta. Mutta sitten myös, että nykyisiä hyviä käytäntöjä, jos niistä tiedetään, niin ideahan on, että myös niitä jatketaan. Että mä en usko, että tuossa tulee ongelmaa. Mä jäin nyt miettimään, tämä LAPE-koulutussuunnitelma on vasta valmisteilla, ja en tiedä, onko siellä sitten semmoisia, jotka yltää tonne. Että varmaan voi vielä ottaa Marke Hietanen-Peltolaa yhteyttä, mutta että tässä on vielä joku aikaa niin kuin suunnitella. Mutta tämä on niin kuin se yleisperiaate, mutta siellä ei ole listausta mistään, että mitä pitää olla. Saatko vastaukset? Hyvä. Nyt meidän varmastikin pitää rientää eteenpäin. Unohdin aluksi sanoa, että meillä on siis Twitteriä varten twiittiseinä. Twiitatkaa ahkerasti. Twitterissä on se ikävä puoli, että jos sinne tulee kiroitusvire, niin siellä se on, mutta ehkä se näyttää sen, että ollaan tuon työn touhussa ja tohkeessamme. Löysin jo itseltäni yhden. Mutta viitatkaa ahkerasti, koska ne, jos teillä on paljon seuraajia, ne twiitit leviää ja tieto leviää, ja se on tärkeää. Ja nyt Jukka tuli paikalle, sekin ilahduttaa. Kiva, tervetuloa. Sitten me mennään eteenpäin. Kaikki ei ollut viime työpajassa mukana, en tiedä kuinka moni teistä ei ollut tai oli. Itsekään en ollut paikalla, ja sen takia olen erityisen ilahtunut kahdesta seuraavasta esityksestä. Ja sama juttu teille. Marjatta Kekkonen ja Sarjanna Vaara,
saa seuraavan puolituntisen, jakakaa kristillisesti ja jättäkää pikkusen kysymyksille aikaa, kumpi aloittaa.